Mitä kuuluu kansanedustajien tehtäviin? No kiitos kysymästä. Se on aika monipuolinen tehtävä. Mäkin olen täältä Pohjanmaalta, käyn aina tuolla Helsingissä eduskunnassa. Aina tiistaisin lähden ja perjantaisin tuun. Ja kansanedustajan työ on hyvin moninaista. Sitten ei kovinkaan moni edes tiedä, mitä kaikkea siihen kuuluu. Se virallinen työ, se varsinainen työ siellä eduskunnassahan on sitä, että me ollaan kokouksissa valiokunnassa. Eli siellä on valiokunnat, joissa ne päätökset varsinaisesti valmistellaan ja ne sitten siellä isossa salissa eli täysistunnossa päätetään. Minäkin olen sivistysvaliokunnan puheenjohtaja ja siellä valmistellaan kaikki tähän koulutukseen, harrastustoimintaan, urheiluun, hyvin moninainen sektori, mihin me valmistellaan niitä päätöksiä. Ja sitten kun on ne viralliset kokoukset ohi, niin sitten on näitä tällaisia vähän epävirallisempia. Eli me valmistellaan ja otetaan tietoa sitten näistä asioista. Että oikeastaan voi sanoa, että siitä tiistaista perjantaihin se eduskunnassa niin menee kyllä ihan kokouksissa. Mä tapaan siellä paljon erilaisia ihmisiä, ryhmiä ja soittelen ja kyselen kuulumisia ja yritän ammentaa, että mitä pitäisi tehdä. Ja sitten kun mä tuun tänne Pohjanmaalle, niin täällä on sitten tietysti omat juttunsa. Mä oon Seinäjoen kaupunginhallituksen puheenjohtaja ja tämän aluehallinnon valtuuston puheenjohtaja, eli tämän sosiaali- ja terveydenhuollon ja pelastustoimen aluehallinnon valtuuston puheenjohtaja. Ja sitten mä oon vielä tuossa sairaanhoitopiirilläkin valtuuston puheenjohtaja, niin täällä kyllä aika paljon sitten menee myöskin kokouksissa, mutta sitten mä toki tapaan erilaisia ryhmiä ja kuuntelen, että mitä tarvittaisiin ja yritän ammentaa siitä sitten, että ne mitä siellä päätetään siellä eduskunnassa, että ne sitten varmasti on semmoisia, mitä tarvitaan. Eli että tieto kulkee täältä ihmisiltä sinne päätöksentekijöille valtakunnan tasolle. Monenlaista kuuluu tuohon kansanedustajan tehtäviin ja kyllä se vähän on sellaista niin kuin 24 tuntia 7 päivää viikossa. Että joka hetki pitää, ei voi niinku pudottaa sitä kansanedustajuutta pois, vaan kyllä sitä ollaan niinku täyspäiväisesti kansanedustaja. No Paula, mitä sun mielestä tarkoittaa sana asenne? No kyllä aina sanotaan, että asenne ratkaisee. Ja kyllä mä oon itse sitä mieltä, että asenteella on niin suuri merkitys. Se on eräällä lailla tuo sen motivaatio. Ja vaikka olisi kuinka paljon tietoa, mutta jos ei ole motivaatiota ja asennetta, niin ei sitä sitten ehkä välttämättä tule siitä työstä mitään. Että mä ajattelen esimerkiksi päätöksentekijällä, niin pitää olla asennetta. Ja se asenne, mä oon kyllä sitä mieltä, että asenne ratkaisee monessa paikassa. Että jos sulla vaan on niinku hinkua ja halua ja asennetta jotain asiaa edistää, niin se kyllä sitten, mä oon aina sanonut, että mahdotonta ei olekaan, että kun on vaan kunnon asenne ja vahva asenne asiaa kohtaan, niin kyllä sitä tietoa aina löytyy ja ei voi verota siihen, ettei mulla ollut tietoa. Asenne on se, mitä tarvitaan. Se tuo voimaa. Kyllä. Olet sivistysvaliokunnan puheenjohtaja ja sen tehtäviä muun muassa kasvatus, koulutus, kulttuuri, liikunta, eli monelta osin vaikuttaa myös vammaisen ihmisen elämään ja osallistumismahdollisuuksiin. Kertoisitko tästä jotain? No niin, jo tosiaan sivistysvaliokunta on, mä tapaan aina sanoa, että se on eduskunnan tärkein valiokunta. Siellä varmistetaan meidän koulutusjärjestelmän lainsäädäntö. Siellä on urheilu, liikunta, harrastukset, taide, tiede. Se on hyvin laaja-alainen se tehtävä, aivan niin kuin tuossa Suvi kuvasitkin. Ja kyllähän siellä niin kuin tärkeää on huomioida kaikki yksilöinä. Vammaiset henkilöt tarvitsevat yhtä lailla koulutusta kuin kaikki muutkin. Tarvitaan harrastustoimintaa, pitää luoda mahdollisuuksia käydä kouluja, edetä elämässä eteenpäin, saada mahdollisuuksia toimia. Eli jos aina puhutaan siitä itsenäisestä elämästä, sen tavoittamisesta ja itsemääräämisoikeuden toteuttamisesta ja yksilöllisestä elämästä, yksilöllisistä palveluista niin, ja osallisuudesta, niin kyllä sivistysvaliokunta tekee paljon sen eteen työtä, että kaikilla olisi siihen mahdollisuus. Mä koen, että se yksi tärkeimmistä asioista meille kaikille on se, että me saadaan oman näköistä elämää elää. Vammaispalvelulaista, VPL.
Oletko saanut kansanedustajana yhteydenottoja yksittäisiltä henkilöiltä ja vammaisjärjestöiltä lakiluonnoksen tiimoilta? Jos, niin minkälaisia esim. No kyllä on tullut palautetta. Nythän se on ollut tässä kevään aikana se vammaispalvelulaki lausunnoilla. Ja lausuntokierroshan tarkoittaa sitä, että silloin siihen on pystynyt vaikuttamaan sitten kaikki, jotka on niin kuin saanut sen kutsun tai nähnyt, että siihen voi vaikuttaa. Ja sosiaali- ja terveysministeriö on sitä kerännyt. Tiedän, että tätä vammaispalvelulakia yritettiin uudistaa jo aikaisemminkin, mutta sitten se laitettiin vähän jäihin, kun hallitus vaihtui ja tuli uusi eduskuntakausi, mutta nyt se on uudelleen sit otettu sieltä. Ja nyt sitä valmistellaan. Ja tavoite on, että se laki tulisi voimaan tai tulisi meille eduskuntaan syksyllä. Siinähän tavoitteena on nimenomaan sitä yksilöllisten palvelujen saaminen ja tarpeita vastaavien palvelujen saaminen, sitten tämä itsemääräämisoikeuden toteutuminen, osallisuuden toteutuminen ja tällaisen itsenäisen elämän toteutuminen. No, minkälaista palautetta ja mitä on tullut, niin kyllä siellä on niin kuin erityinen huoli on siitä, että riittääkö rahat, riittääkö henkilöstö näihin palveluihin ja nimenomaan sitä, että onko se varmasti tulossa sellaisia palveluja, tukevaa lainsäädäntöä, joka varmistaa sen yksilöllisen elämän ja nimenomaan sellaisen itsemääräämisoikeuden ja itsenäisen elämän ja ne yksilöllisten tarpeiden mukaiset palvelut. Sitä murehditaan ja siihen liittyy esimerkiksi liikkumispalveluihin ja kuljetuspalveluihin ja asumiseen ja harrastustoimintaan, että otetaanko siellä yksilöllisesti huomioon varmasti siinä lainsäädännössä ihminen. Jokainen ihminen on erilainen ja lain pitää sitten tukea sitä, että voi elää sitä itsenäistä elämää, yksilöllistä elämää. No, mä oon ollut nyt 32 vuotta Aimon kanssa, mutta me ollaan naimisissa oltu 12 vuotta. Niin mä siirryin toisesta asuntolasta toiseen, mikä on niin kuin tämmöinen, että me saadaan asua samaan katoon, silloin me ei saatu. Niin siellä asuntolassa oli yksi ihminen, joka sanoi minulle, että te ette tule koskaan pärjäämään yhdessä, koska te olette kehitys. Mitä mieltä olet siitä asiasta? No kyllä siinä oli mielestäni aivan väärällä asenteella oleva henkilö. Kyllähän pitää mahdollistaa. Meidän lähimmäisten ja meidän kaikkien ihmisten tehtävänä on varmistaa, että voi elää sellaista omanlaista elämää. Ja ihanaa, että olette löytänyt toisenne ja ihanaa, että teille on tullut tuollainen mahdollisuus. Ja sitähän meidän pitää tukeakin tässä yhteiskunnassa, että esimerkiksi näiden ystävyyssuhteiden, parisuhteiden mahdollistaminen ihan kaikille, niin ihminen tarvitsee toista ihmistä ja ihanaa, että sinulle on tällainen mahdollisuus tullut. Joo, mä oon Aimon kanssa ollut. Nyt mulla on 6 vuotta asuttu, nyt me ollaan tämmöisessä ikäihmisten asuntolassa. Ollaan nyt siellä, niin me ollaan ainut pariskunta, niin hyvin on sujunut. Joo, no niin. On. Ja meidän otetaan kyllä, niin kuin sä sanoit, että on, niin kuin, on erilaisia kehitysvammaisia, niin nämä on tietysti ikäihmisiä, niin on otettu hyvin kaikki meidän sillä lailla huomioon. Niin just, ja tärkeää on nimenomaan se, että kun te ette ole missään nimessä ikäihmisiä, mutta teillä on sitten muita tarpeita, että siinä otetaan yksilöllisesti. Joo. Se on vähän sama juttu kuin missä tahansa, niin on päiväkodissa, on erilaisia lapsia ja pitää ottaa huomioon. Tai mä oon itse sairaanhoitaja koulutukseltani ja ollut tuolla keskussairaalassakin töissä, niin jokainen potilas, vaikka niiltä leikattaa sama asia, niin, tai hoidettaa samaa sairautta, niin kaikki on hieman erilaisia, että aina pitää huomioida se yksilöllisyys. Ja Florence Nightingale, joka on siis hoitotyön oppiäiti, niin on sanonut, että hoitajan tehtävä on vastata potilaan tarpeisiin yksilöllisesti, mutta sen lisäksi ymmärtää, että potilaan koirakin tarvitsee ruokaa. Mm-hmm. Eli se lähipiirikin pitää ottaa huomioon. Tämä nyt oli vain anekdootti tästä. Tuli mieleen, kun puhutaan yksilöllistä hoidosta, että munkin on pitänyt aina se huomioida, kun mun on koulutettu siihen nimenomaan. Ja kyllä kansanedustajalla on sama juttu, että sen pitää huomioida erilaiset tarpeet. No mitä sä siihen sanot, kun Aimolla on kuljetuspalvelu, niin miksi mä saan? No siihen mä en valitettavasti osaa kyllä vastata. Anteeksi, me yritettiin sitä, mutta onko mä sitten jotenkin liian hyvä kuntoinen? Olikohan siinä mikähän, kun en ole tiedänyt tietenkään sitä päätöstä, että mitä siellä... Siinä oli jotenkin, että mä oon jotenkin liian hyvä kuntoinen, mutta kävelee ihan Aimokin.
Niin. En osaa nyt kun sanoa valitettavasti, että varmasti sitä kannattaa kysyä sieltä päätöksentekijältä, että mikä oli syy, miksi evättiin. Ja sitten kannattaa aina pyytää sitten uudelleen ja tehdä hakemus. Joo. Tulevat hyvinvointialueet aloittavat 1.1.2023. Tuovatko ne vammaisille henkilöille yhdenvertaiset mahdollisuudet olla tasaveroisia kuntalaisia muiden väestöryhmien kanssa? No ainakin se on kyllä tavoitteena ja kyllä ainakin itse teen sen eteen työtä, että näin todella tapahtuisi. Ja uskon, että jokainen valtuutettu, jotka siellä nyt on tuolla esimerkiksi Etelä-Pohjanmaan hyvinvointialueen valtuutettuna 59 henkilöä, että he todella sitten tekevät sen eteen työtä, että on yhdenvertaisia kaikki. Että siellä on, meidän alueella täällä asuu hyvin erilaisia tarpeita omaavia henkilöitä. On eri ikäisiä ja on eri sairauksia, on erilaisia vammoja ja siitä huolimatta halutaan, että kaikki on tasavertaisia. Ja mielestäni se tavoite, että kaikki voi elää omanlaista elämää, yksilöllistä elämää, saada omien tarpeittensa mukaisia palveluja, niin se pitää olla kyllä ihan johtotähtenä tällä hyvinvointialueella. Ja nyt tällä hetkellähän tehdään, lakihan edellyttää, että tehdään tällainen strategia, palvelustrategia, jossa otetaan huomioon kaikki asukkaat. Ja tällä hetkellä juuri Etelä-Pohjanmaan hyvinvointialue tekee sitä palvelustrategiaa. Ja siinä se pitää sanoa suoraan ja sitten tehdä sen mukaisesti noita tekoja. Tarkoitiko sinä vähän niin kuin palvelusuunnitelma? No palvelusuunnitelma, se on eri. Laki edellyttää, että pitää tehdä tällainen palvelustrategia, joo, luoda tälle hyvinvointialueelle sellainen strategia, joo, ja siitä tehdään sitten palvelusuunnitelma. Joo. Ja ne vaikuttaa sitten sen ihmisen palvelusuunnitelmiin. Joo. Että se on vähän tällainen niin kuin ensin on strategia, sitten on suunnitelma ja sitten on vielä se ihmisen oma hoito- ja auttamissuunnitelma. Joo. Mutta ne pitää kaikki olla sitten linjassa, että jos jotain on sanottu siellä ylätasolla, niin se pitää näkyä siellä ihmisen palveluissa. Joo. Mm. Niin mä käsitin. Joo. Miten parantaisit omaishoidon tukea ja heidän voimavaroja? Tämä on kyllä niin tärkeä kysymys tällä hetkellä, koska me emme selviäisi yhteiskunnassa, jos ei meillä olisi omaishoitajia. Omaishoitajat on tosi tiukoilla tällä hetkellä ja se mitä pitää tehdä, niin on lisätä sitä kattavuutta, siis sillä tavalla, että meidän pitää niin kuin pitää huoli, että nykyiset omaishoitajat jaksaa, mutta sitten me tarvitaan myös lisää omaishoitajia. Ja se kyllä edellyttää sitä, että me tarkastelemme niitä palkkioita. Se en osaa tietenkään nyt sanoa, että mitä pitää tehdä, mutta että meidän pitää katsoa, että se on oikeasti houkutteleva se omaishoitajan työ. Se on raskasta työtä, mutta jos siinä on palkkio ja sitten siihen liittyy ne palvelut. Lakihan sanoo, että omaishoitajalla pitää saada, tämä virallinen omaishoitaja pitää saada sekä palkkion että palvelut. Ja näissä molemmissa on vielä tekemistä. Meidän ongelma on myöskin se, että joka kunnassa on hieman erilaiset kriteerit ollut niiden omaishoidon tuen saamiseksi. Ja tämä meidän pitää yhtenäistä ja tämä hyvinvointialuehan on nyt aika merkittävässä roolissa, että yhtenäistetään jokaisen kunnan kanssa, että ei ole niin kuin eri kunnissa erilaiset ja riippuen siitä, missä asut, niin olisi erilaiset kriteerit omaishoidon tuelle. Palkkiot on kyllä tosi pienet, niissä on vielä kova verotuskin, eli meidän pitää katsoa, että miten jatkossa tehdään lakiin muutos omaishoidon tuen palkkioista ja miten varmistetaan, että saa lisäksi palveluja, eli sitä kotiapua ja että se omaishoitaja oikeasti saa ne vapaapäivänsäkin. Tässä nyt sitten kyllä muistutan sen, että meillä on paljon sellaisia omaisia, jotka auttaa omaa läheistään ilman, että ne saa mitään tukea tai apua. Ne on niin kuin on sillä tavalla erilaista, että eivät ole sen virallisen omaishoidon tuen piirissä. Ja meidän pitää kyllä saada enemmän sinne virallisen omaishoidon tuen piiriin ihmisiä. Mutta se edellyttää kyllä muutoksia omaishoidon tuen järjestelmässä kokonaisuudessa. No, Paula, mä oon itsekin ollut työkeskuksessa aikoinaan töissä. Ja sä tiedät työkeskuksen hinnan tällä hetkellä, että ne maksaa sen ruuan ja sitten se on siinä se palkka. Mun mielestä se on tosi syrjivää, että he ei saa kunnan palkkaa. Minkä takia he ei saa palkkaa? No
Siinä on varmasti osittain niin kuin se järjestelmäkin tehnyt sen, että kun siihen tulee sitten niitä muita palveluja ja erilaisia, että se on nämä työkeskukset ja nämä toimintakeskukset, että siellä niin kuin pyritään lisäämään niitä, sitä osaamistakin. Et siinähän on tavoitteena myöskin se, että siinä lisätään sitä osaamista, että sitten sijoittuisi sinne työmarkkinoille. Niin se on vähän niin kuin, kun mä nyt otan esimerkiksi, että mä oon aikoinansa, kun mä olin sairaanhoitajakoulussa, niin mä olin niillä harjoittelujaksolla ja siellä ei sitten maksettu niitä palkkoja, koska siellä harjoiteltiin ja saatiin sitä osaamista lisää. Et siinä on osittain tätäkin. Mutta sitten tietysti se, että tiedän, että ne toimintakeskusten ja työkeskusten palkkiot ei kovin suuria ole, mutta sitten siihen pyritään kyllä antamaan sitä, niitä muita palveluja, että useinhan käydään niin kuin esimerkiksi jostain asumispalveluista käsin siellä. Mutta että kyllä nämäkin on tarkasteltava aina ja katsottava. Ja nyt varsinkin, kun mennään tänne hyvinvointialueelle, niin nythän tämä pitää katsoa, että miten ne on niin kuin eri kunnissa ollut, koska ne pitää yhtenäistää. Mutta tärkeä nosto, koska mä itse toivoisin, että kaikki, joilla on halua tehdä työtä, että he saisivat sitä myöskin tehdä ja sijoittuisi sitten sinne työmarkkinoille joko osa-aikaisesti tai sitten huomioiden tällaiset yksilölliset tarpeet, puhutaan osatyökykyisistä, niin osatyökykyisten toimintaa ja sitä pitää nyt saada tuettua myöskin, koska me tarvitsemme jokaiset kädet me tarvitsemme. No mä teen esimerkiksi itse. Sä tilaisit multa 2 metrin maton ja sä sanoisit mulle värit. Niin mä niin kun tein paljon tilasteita ja mä sain silti sitä samaa niin kun palkkaa. No, tuo on kyllä tärkeä tieto ja tuotahan pitää ruveta tarkastelemaan, että miten sitten olisi esimerkiksi, että saisi sellaisen jonkun osuuden siitä. Mutta että nämä on niitä isoja lainsäädännöllisiä kysymyksiä. Sitten mä olin paljon esimerkiksi, mä olin nyt vähän aikaa sitten koulussa. Mä jouduin koulussa lopettaa, kun se rehtori lupasi mulle kuut ja taivaat tähdeltä, että mä saisin ihan, siis että mä pääsisin heille vakituisesti töihin. Mä saisin ihan tämän oikein normaali palkan, että mä pystyisin kuolettaa eläkkeen. Niin. Mitä mieltä sä oot siitä asiasta, että kannattaako ihmisen kuolettaa eläkkeen? Eikö sen ole sitten vaikea saada takaisin? No kyllähän Suomessa on sellainen järjestelmä kuitenkin, että esimerkiksi tällaisissa tilanteissa mä uskon, että siinä katsotaan sellainen väliaika, että miten onnistuu se työ, että onnistuuko tehdä täyspäiväisesti töitä, pitäisikö olla osa-aikainen tai osatyökykyisyys ja osatyökyvyttömyys, tai niin kuin, että saisi eläkettä osa-aikaisesti edes, että osa olisi sitä palkkatyötä ja osa eläkettä. Kaikkia tällaisia pitää. Että en suosittelisi nyt ihan niin kuin kerralla sitä sitten, että siinä kannattaa niin kuin olla tällaisia siirtymäaikoja ja sitten katsoa, jos se onnistuu, mutta että aina sitten kyllä, niin kyllä Suomessa kuitenkin huolehdithan siitä, että jos sitten eläke tarvitaan esimerkiksi sinun tilanteessasi niin, ja sinä olet aikaisemmin ollut eläkkeellä ja tulisitkin eläkkeeltä pois, niin kyllähän siinä sitten huomioidaan se, että sinulla on aikaisemmin ollut eläke. No minä ja Suvihan ollaan tällä hetkellä meitsijärjestöissä. Niin, hyvä. Me ollaan siellä kummatkin töissä tällä hetkellä. Ja saadaan palata itse asiassa sieltä. No niin, hyvä. Eli se sitten katsotaan, että ei tule eläkkeeseen sitten. Joo. Koska sehän on se yhteensovitus sitten, että jos ihminen on esimerkiksi vanhuuseläkkeellä tai työkyvyttömyyseläkkeellä, niin siinä on määrätty se, että kuinka paljon saa tiedä. Joo, me kävi huonosti nyt viime vuonna. Me itse arvoin, että STEA lopetti. Toi, tavallaan se maksoi vaan puolet meitsellä, mitä piti. Et mulla on nyt oltu, että meinattiin joutua laittamaan lappu luukulle, mutta joo. Me ollaan nyt saatu sillä lailla, että pikkasen. Me ollaan nyt tällä pärjätty, että Merjakin esimerkiksi tämä, joka siellä nyt on, niin hän joutui ottaa sillä, että hän otti palkatonta, että me saadaan olla töissä. Hän ajatteli niin kuin meitä, että me saadaan olla töissä, niin hän otti palkatonta. Joo, voi että. No mutta nythän on ollut vaikea tilanne tuolla STEAn suhteen, että lähes kaikilta on otettu kuulemma. Ei ole ainoat. Joo, ei. Se on ollut nyt valtavan huono tilanne, kun veikkausvoittovarat on heikentynyt ja sitten myöskin tämä korona vielä vähensi niitä. Niin, mutta että nythän valtio on luvannut kuitenkin kompensoida sinne ja nyt toivottavasti saadaan pidettyä sitten, että se ei ole pelkästään veikkausvoittovaroista kiinni. Ja me nyt ainakin, he oli käymässä sitten Tampereella tämä STEA-ihmiset, niin oli
ne oli ollut ihan hävinnässä tämmöistä työtä, kun te teette, kun he ei ole ikinä nähnyt, millaista se on niin kuin se työ. He on luullut vaan, että se on jotain tämmöistä kirjaamista. Oli ihan ihmeessä, että se on tämmöistä, mitä teette. Se on hieno asia, että ne näkee sitten, että mitä kaikkea te teette, koska nimenomaan se, että me tarvitaan kaikki kädet. Me tarvitaan kaikki henkilöt, jotka vaan pystyy tekemään työtä niin työhön, koska meillä on kova työvoimapulakin tällä hetkellä. Vaikka on työttömiäkin, mutta sitten on työvoimapulakin usealla alalla. Ja sitten sitä kautta, että te saatte sitä. Mä oon aina ajatellut näin, että työ on parasta sosiaaliturvaa, että saa tekemistä. Mm-hmm. Ja se tuo itselle sitten sitä myöskin onnistumisen kokemuksia. Mm-hmm. Sitten oli Suvilla siellä vielä monta kysymystä. Sen Suvi näyttää siltä. Eivät ole saaneet diagnoosia. Suomessa on paljon väliinputoajia. Miten parantaisit heidän asemaa yhteiskunnassa? Tuokin on tosi hyvä kysymys, että väliinputoajahan on todella niin kuin monella alalla ja alueella. Ja jos ajatellaan, niin kuin, mutta nyt yhden esimerkin. Meillä on paljon ollut tällaisia neuropsykologisia ongelmia lapsilla ja nuorilla aikoja sitten jo. Ja niitä ei ole välttämättä tunnistettu eikä tunnustettu, että ne he tarvitsisivat apua. Ja nyt kun on saatu kehitettyä hoitoja, diagnostiikkaa ja auttamistapoja, niin nämä neuropsykologiset ongelmat ja niistä kärsivät lapset ja nuoret rupeaa saamaan hiljauksessa apua. Mutta siinäkin on vielä paljon tehtävää, koska esimerkiksi mä olen itse ajatellut näistä neuropsykologista, puhutaan nepsynuorista ja nepsylapsista, niin että siellä tarvitaan nimenomaan sitä koti mukana, koulu mukana, palvelujärjestelmä mukana ja yhdessä autetaan heitä. Ensin tietysti pitää tunnustaa ja tunnistaa, että hyvän aika tässä on nyt jotain muutakin kuin vaan sellaista normaalia niin kuin ihmisen kehitykseen liittyvää ongelmatiikkaa, vaan että tässä tarvitaan ihan oikeasti asiantuntija-apua. Sen tunnistaminen ja tunnustaminen ja sitten se lähtöön, mutta sitten pitää olla se palvelujärjestelmä kunnossa. Ja sitä me nyt yritämme myöskin sitten täällä Etelä-Pohjanmaalla, että nämä nepsylapset ja nuoret saisivat hyvän avun, koska se on aina auttaa sitten siihen aikuisuuteen ja opiskeluun ja työllistymään. Mm-hmm. Mutta väliinputoajia on todella paljon muitakin ja mä sanoisin niin kuin tärkeänä toimenpiteenä on se, että tunnistetaan ja tunnustetaan ja huomioidaan myöskin ne pitää myöskin muistaa aina, että meillä on paljon maan hiljaisia, jotka eivät itse saa pysty sanomaan, eikä heillä ole välttämättä auttavia lähimmäisiä ja sellaisia, jotka taistelee heidän puolesta. Siitä syystä meidän niin kuin päättäjien ja ammattihenkilöiden ja viranhaltijoiden pitää huomioida myös väliinputoajia. Kyllä. Onko aikeissa tehdä jotain erityisryhmien vammaisen kuljetuspalveluiden kilpailuttamiselle? Asiakkaat toivoisivat yksilöllisyyttä. Kuljetuspalvelupäätöksessä ei aina kilppakyytejä. No, tuostapa tuleekin muuten. Jos sanon, että mikä yksittäinen vammaisiin liittyvä palvelu erityisesti nyt puhuttaa, niin on nuo kuljetuspalvelut. Ja ne, kun hankintalaki on muuttunut ja sitten nämä erilaiset kilpailutusmenettelyt, Kela-kilpailutukset ja kaikki, jotka tuli kuvioihin, niin ne on kyllä aikaansaanut sen, että näistä tulee palautetta. Me ollaan täällä Seinäjoen kaupungissa meidän viranhaltijoiden kanssa pohtinut, että mitä pitää vielä muuttaa. Ja on tietysti noudatettu lakia, mutta sitten on tietenkin tehty myös yksilöllisiä ratkaisuja, eikä se ole lain vastainen missään nimessä, mutta on pyritty sitten neuvottelemaan, jotka on kuljetusfirmat, jotka on sitten saanut ne palvelut, niin niiden kanssa niistä yksilöllisistä tarpeista. Että sitä ei ole vaan niin kuin annettu, että no niin, nyt te lähdette kuljettamaan meidän vammaisia henkilöitä. Ei vaan ole käyty keskusteluja sitten, mutta mä sanoisin, että hankintalakiin meidän on varmasti vielä kiinnitettävä huomiota ja hankintalaki kyllä vaatii lainsäädäntömuutoksia, että me voitaisiin vaikuttaa myös näihin kuljetuspalveluihin vielä paremmin. Mutta mä toisaalta sitten sanoisin näin, että paljon on opittukin ja kaikki keinot pitää käyttää keskustella. Ne, jotka päättää niistä palveluista, niin niiden, jotka niitä kuljetuspalveluja tuottaa, niin niiden kanssa pitää keskustella vakavasti, että
koska kyllä sitten taas minulla on paljon keskustelua taksin kuljettajien kanssa, että kyllä he haluaa oppiakin sitä, että mitä. Et siinäkin on vähän sitten se asenne, että haluaako oppia sitä yksilöllistä palvelua. Kun eduskunnassa voi yleisöä käydä vierailulla, niin olisiko tällaiset kohtaamiset mielestäsi tervetulleita? Kyllä. Tällä hetkellähän meillä on ollut nyt tämä korona-aika, niin ei ole vieraita voinut ottaa sinne vastaan, mutta nyt hiljakseen syksyllä varmasti käynnistyy nämä vierailut ja tervetuloa eduskuntaan, että esimerkiksi ottamalla yhteyttä kansanedustajiin ja, tai sitten ihan sinne eduskuntaan, että siellä on niitä vierasaikoja. Ja tervetuloa ja sitten mä itsekin tapaan siellä eduskunnassa paljon esimerkiksi vammaisryhmiä tai sellaisia henkilöitä, jotka haluaa mulle käydä jotain evästystä antamassa. Ja sitten mä tietysti tapaan täällä alueella ihmisiä ja aina voi soittaa tai sähköpostia laittaa, että kannattaa vaikuttaa monella kanavalla. Mulla on itse asiassa, tai mä en ole vielä heisannut johtoryhmäläisen, mutta Merian kanssa, joka on siellä meitsellä kanssa töissä, niin ollaan puhuttu, että mun pitäisi syksyllä tulla käymään. Joo, otetaan kyllä. Otetaan johtoryhmä mukaan. Joo, ja ottakaa yhteyttä sitten. Joo. Että esimerkiksi muuhun voi ottaa yhteyttä, että okay. Meillä nyt annetaan niitä aikoja, hissun kissun niitä, että hiljoksensa, että nyt on annettu lokakuulle aikoja ja syyskuulle, mutta sitten ne muut, että kun nyt pitää vähän katsoa, miten tämä korona käyttäytyy. Joo. No, millainen on hyvä elämä? No, hyvä elämä on hyvin moninainen ja kysytään, jos kysyttäisiin meiltä itse kultakin, ketä täällä kirjastossa tällä hetkellä on, niin kaikilla on vähän erilainen käsitys, että mitä on hyvä elämä. Mutta mä itse näkisin, että hyvä elämä on sellainen, jossa sä voit toteuttaa itseäsi, että sä saat elää itsenäistä elämää, sä voit tehdä itsenäisiä päätöksiä, sun elämä on turvallista. Turvallisuus on nimittäin ihmisen yksi perustarve. Ja sitten, että sä saat tehdä omaa elämääsi koskevia päätöksiä itse ja vaikuttaa niihin. Ja sitten se, että sä oot osallinen tätä yhteiskuntaa. Ja ihmisen, niin kun, että sä koet, että sulla on ystäviä ja susta pidetään huolta, niin se on mun mielestä sitä hyvää elämää. Ja me voimme itsekin vaikuttaa siihen, että mitä se hyvä elämä on, mutta sitten tietysti päätöksentekijöillä on suuri merkitys siihen, että mitä he ajattelevat, että miten luodaan hyvä elämä. Mutta yksilöllistä se on. No, sitten viimeinen. Suvi on tehnyt hyviä kysymyksiä. Toiveena ollut myös haastateltavan lomakuulumisen. Miten lomailet? No joo, tämä työ on vähän sellaista, että ei ainakaan sellaisia kovin pitkiä lomataukoja pidellä, mutta kyllä mä tuossa heinäkuussa sitten yritin vähän olla, ettei ihan ole kellon kanssa koko ajan, eikä niitä kokouksia sitten niitä, kun oli vähän kesällähän on hiljaisempaa kokousten suhteen, mutta sitten mä tapasin mun ystäviä, niistä mä ammennan voimia. Sitten meillä on koira, Dalmatian koira, Juniper, ja sen kanssa pihalla ja mettäs, niin tekee hyvää. Ja tietysti toki kaikkein tärkein voimavara on perhe ja perheen kanssa oleminen ja vähän muutakin kuin vaan työtä tai papereita edes, niin vähän lueskella jotakin kirjaa tai katsoa telkkaria tai tavata kavereita, niin sillä lailla mä lomailin, että en mä ole minään matkoilla ollut. Että mä saan aivan riittävästi matkustella, kun mä menen joka viikko Helsinkiin ja tuun takaisin. Mun puolestani kiitos haastattelusta. Kiitoksia teille, kun te olitte aktiivisia ja mä oon niin iloinen siitä, että te olette niin kuin viettä viestiä ja sitten ihanaa, että te olette noissa päätöksentekoelimissä mukana. Ja olette rohkeita. Kannattaa olla. Rohkeasti vaan.